Moikka moi! Tervetuloa videon pariin. Täällä on vähän UX/UI-suunnittelusta. Toi About Face-kirja, niin vaikka sä et itse olisi ohjelmistojen suunnittelija tai kehittäjä, niin kirjan kautta sä saat arvokasta tietoa ja näkökulmia käyttäjäkokemuksesta ja käyttöliittymäsuunnittelusta, jotka voivat hyödyntää sua esimerkiksi järjestelmät toimittajien kanssa kommunikoimassa ja asiakkaille järjestelmien tarjoamisessa. Kirjassa käsitellään digitaalisia tuotteiden suunnitteluprosessia ja kun sä luet sen kirjan, sä saat syvemmän ymmärryksen siitä, miten käyttäjät ajattelee, miten ne toimii ja tämä auttaa sit sua kommunikoimaan niiden asiakkaiden kanssa heidän tarpeistaan paremmin. Ja sitä kautta sä voit parantaa käyttäjäkokemusta. Kirjan opeilla kykenet paremmin arvioimaan, valitsemaan käyttäjäystävällisjärjestelmiä ja sovelluksia, jotka taas sit vastaa sun asiakkaiden tai käyttäjien odotuksiin. Kirjan myötä ymmärrät, mitkä tekijät tekevät käyttöliittymästä intuitiivisen ja helppokäyttöisen, ja voit ohjata järjestelmän kehittäjää näihin suuntiin, vaatia näitä siltä teidänkin järjestelmältä. Asiakaspalautteen kerääminen ja analysoiminen on tehokkaampaa, kun itse ymmärrät, mitä siellä takana, mitä siellä pitäisi palikoita mietiskellä. Ja tätä myötä sitten taas voi antaa niitä kokemuksia sen järjestelmän parantamiseen, vaikka et siihen itse just kykenisi. Esimerkiksi tänään koko esityksen esittäjä olisi voinut tehdä tästä pikkasen käyttäjäystävällisemmän esityksen. Työpöytäsuunnittelu kolahtaa mun kohdalle, koska no, mä käytän työpöytäsovelluksia. Mhm. Näiden ymmärrysten myötä sä pystyt juttelemaan sen järjestelmätoimittajan kanssa samaa kieltä, sä oot asiantuntevampi ja osaat esittää oikeat kysymykset ja ne kehitysideat. Nämä auttaa sua, vaikka sä et itse järjestelmään välttämättä pääsiskään sohlaamaan. Yhteenvetona, siis vaikka et suunnittele ja toteuta itse ohjelmistoja, tämä kirja antaa arvokkaita työkaluja ja näkemyksiä, mitkä parantaa sun kykyä arvioida, tarjota parempia käyttäjäkokemuksia. Tämä tekee susta entistä arvokkaamman osapuolen järjestelmien tarjoajana. Mua, kiitos, kiitos.